Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi ohjelmissa asentaa kaatumutapit moottoripyörää. Mulla on tässä tallil Yamaha MT-07. Mun frendi sai tän just vähän aikaa sitten. Nyt tässä kauden alussa. Tää on ihan uusi vuosimalli, eli vuosi 2022. Tää on kokonaan musta. Tästä löytyy Agropovikin putki, että tästä lähtee ihan törkeä hyvä ääni. Tää pyörä on rajoitettu A2-luokkaan vielä. Että tässä on niinku kurit tässä pyörässä. Sitten tässä on vielä sirompi kilventeline ja muit modeja. Mun tietääkseni tässä ei oikeastaan ole. Että tää on niinku ollut ihan pakasta vedetty suoraan. Näkyy ainakin, että täällä on ajettu kunnolla kuraa kaikkiaan. Tässä taitaa kohta olla tonni täyn mittari, sitten tää menee sisään jo huoltoon. Että tässä näkyy tää MT-07 uusi maski. Tää on mun mielestä tyylikkäämpi kuin noi edelliset. Että tää on vähän tämmönen futuristisemman näköinen. Uudet Yamaha MT-09 on myös vähän samannäköisiä, mutta se vanha niistä malleista mun mielestä on siistimpi. Mutta eli tosiaan asennetaan kaatumutapit tähän pyörään. Tähän tulee keskelle etuhaarukkaa sekä sitten takahaarukkaa kaatumutapit. Et samalla tavalla kuin tässä R3:ssakin on niinku edes keskelle takana, niin tässä on kokonainen paketti. Kaikki kolme kaatumutappia tähän pyörään. Et tässä ei kauan pitäisi mennä, asennellaan noin kaatumutapit tuohon pyörään. Käydään heittää lyhyt ajolenkki sen jälkeen. Kuunnellaan vähän tien päällä, miltä tämä moottoripyörä kuulostaa tämän Agropovikin putkiston kanssa. Aloitellaan asentamaan nämä keskikaatumatapit alkuun. Tuollaan tämä pakkaus tästä. Katsotaan, mitä nämä ohjeet kertoo meille. Eli tässä tosiaan molempien kohdien kaatumutapit. Ja sitten tässä tulee kaatumutapien noihin päätyihin tämmöiset suojakorkit. Sitten vähän tarroi sekä sitten lisää tämmöisiä isompia tarroja. Ja sitten tämä itse manuaali. Tässä on aika selkeät asennusohjeet, että nämä kauheasti poikkeet tosta. Silloin kun mä asensin mun nudaa ja sitten tuolla R3:een nämä tapit. Aloitellaan nyt alkuun näitten moottoritukien irrottaminen. Eli aloitellaan tästä oikealta puolelta. Ja tästä täytyy olla tarkkaan vaan, kun otetaan näitä irti, että tehdään yksi puoli kerrallaan, eikä irrota samaan aikaan näitä. Ettei tää moottori pääse liikkuu sit täällä rungossa yhtään. Sen jälkeen otetaan tää päämutteri, pistää tästä prikka läpi. Sitten tämmönen toinen prikka. Sitten otetaan tää itse kaatumutappi, pistää tää tästä läpi. Sen jälkeen otetaan tää välikappale, pistää tää läpi. Ja sen jälkeen pistää koko paketti kiinni tuohon pyörään. Nyt kun mä oon saanut kiinni tämän tapin tähän, niin pistää newtonmetrin vääntöön. Manuaali mukaan 40 newtonmetrin vääntöön tähän mutteriin. Tässä vaiheessa kun kiristää vielä tätä, niin joutuu vähän nostaa tätä tappia. Jos haluaa, että tää kohdistuu niin kuin logo suoraan eteenpäin. Tää pikkusen pyörii tämän kiristyksen mukana. Nyt tää kaatumutappi on kiinni tällä puolella. Tässä ei enää tarvii tehdä mitään muut kuin laittaa tämän muovisen suojan tähän päälle. Sitten vaan tismalleen sama toiselle puolelle. Ja tosiaan toiselle puolelle myös tismalleen samalla tavalla tää kaatumutappi, niin pyöritellään vaan kiinni tänne. Sitten vielä momentti vääntimellä kiinni. Sitten logo vielä tähän päälle. Ja nyt on keskikaatumutapit asennettu tähän pyörään. Siirrytään seuraavaksi etukaatumutappeihin. Eli asennellaan nyt tää etukaatumutappi tähän pyörään. Availlaan tää pakkaus. Eli pakkauksessa tulee tää itse etukaatumutappi. Sitten tulee vähän lisää tarroi. Sekä sitten useammat ohjeet vähän eri kielillä. Eli alkuun avataan tää kaatumutappi tästä. Otetaan kaikki styroksit pois, mitä tässä nyt on. Sitten keskimuovisuoja voi heittää pois. Nyt kun löytää tää etukaatumutappi, niin tästä täytyy ottaa huomioon, että tässä on kaksi eri tämmöistä spaceria. Eli tää tasoinen spaceri tulee niinku tänne pyörän vasemmalle puolelle. Ja tää missä on tämmönen pieni uloke, niin tää tulee niinku oikeat puolet pyörää tonne etuakseliin. Ja tosiaan mitä on huomannut näissä kaatumutapeissa, kun on välillä joutunut purkaa näitä, niin nää ruostuu tosi helposti. Mulla on tapa laittaa näihin vähän BD40. Että tätä kun laittaa tänne väliin pikkusen, niin sit jos näitä joutuu ottaa auki, niin näin ei ole ihan ruosteessa. Mut tosiaan näin tästä oikeat puolet pyörää, työntää tätä tapintoon kiinni. Ja sitten tänne vasemmalle puolelle pistää vaan tän spacerin ja tän kaatumotapin. Sitten vielä pistää välikappaleen tänne, sekä tän mutterin, millä kiristää tää kiinni. Ja sit vaan kiristää molemmilta puolilta näitä ruuveja ja tekee tähän kireen pakkauksen. Nyt on etuakseli kaatumutappi kiinni.
keskikaatumatappi. Seuraavaksi siirrytään tänne taakse ja sit sen jälkeen alkaa olemaan paketti kasassa. Eli tässäkin pakkauksessa kaatumatappi sekä sit ohjeet. Tässäkin sama juttu, availla alkuun tää kaatumatappi. Otetaan tää suoja pois. Tosiaan pistää vähän WD-40 tähän ja pistää tää läpi tuohon pyörään. Ja tässäkin tosiaan on omat puolet, mistä tää tulee tähän taka-akseliin. Eli tää, missä on tämmönen paksumpi uloke, niin tää tulee tästä oikealta puolelta pyörään. Ja sitten tähän vasemmalle puolelle tulee tää ohut levy sekä sitten tää kaatumatappi. Sitten vaan sama juttu kuin äsken, että kiristää molempien puolien mutterit kiinni. No niin, nyt on saatu kaatumatapit asennettua. MT-07. Mun mielestä ne näyttää aika hyviltä. Niin nyt blendaa niin hyvin, kun tää on niin likainen tää pyörä, että tää tarvii kunnon pesun, niin sen jälkeen nää kiiltävät tapit ei oo ainoat tosiaan, mitkä on puhtaan tässä pyörässä. Että tämmöstä se on, kun täällä on vähän tämmöset pölyiset kelit täällä Suomen säässä. Näistä takatapeista vielä sen verran, että nää on tämmöset, mistä saa niinku nostettua takatunkin helposti semmosella nostokoukuilla vähän niinku tän pyörän ilmaa, että ne onhan kätevät. Totta kai sit jos tarvii kiristää ketjui, niin nää täytyy ottaa irti. Että se on ainoa niinku semmonen epäkätyvyys näitten kaatumatappien kanssa. Mut nää suojelee hyvin pyörää sit. Tää mun friendikin on kuitenkin uusi kuski. Niin todennäköisyydet on olemassa, että saattaa kaatua täällä ensimmäisen ajokauden aikana. Tultiin tosiaan vielä ajelemaan tässä näitten kaatumatappien asennuksen jälkeen. Mä valitettavasti saanut mitään videomatskua meidän ajoista. Mulla oli kamerassa vähän ongelmia. Mut pestiin tää moottoripyörä, näkee vähän paremmin miltä nää kaatumatapit näyttää ja mä olin tosi tyytyväinen näihin, mun kaveri myös oli tyytyväinen, että oli niinku rahansa arvoiset. Mä tykkään näistä tärkein tapeista itä just kun nää on tämmöset siron näköiset mustat, sopii tosi moniin moottoripyörämalleihin. Varsinkin tää MT-07, kun tää on niinku kokonaan musta, niin sopii tosi hyvin tähän sävyyn. Et ehdottomasti kommentoi alas, mitä mieltä saat näistä kaatumatapeista, et asentaisitko omaa pyörää esimerkiksi tämmöset. Tässä vielä vähän soundclippia, miltä tää Akrapovicin putki kuulostaa tässä MT-07. Että otettiin irti tossa toi DB Killer, niin saadaan vähän enemmän irti niistä käänistä. Onnistunut tallipäivä ja toivottavasti tykkäsit Akrapovicin äänistä. Jos tykkäsit videosta, niin ehdottomasti paina tykkäystä, tilaa kanava, siitä on paljon apua. Ja käy myös seuraa IG, että mä päivittelen sinne aina ennakkoon vähän, että minkälaista matskua tänne YouTube-kanavalle on tulossa. Turvallista ajoa kaikille ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!